Nyttekö? Muistakana se ei pölise enää, niin nyttekään ei pölise. Ei pölise, vaan kohta sillä hytässä saattaa pölise. Siinäpä hän huomenna ajelee lätkölle. Ajetaan vielä ilta. Ajelen vaikka 2 iltaa ja ajelen vaikka aamu. Mulle on ihan yhly. Elää nyt oo tuommoinen saatana. Minun tämmönen justi ja tuun tämmönen olemaan, usko pois. Mitä järkeä? Hankin sinäkin elämä, niin sulla on muutakin. Perkele. No eikö laitetaan nyt loppuun, niin ei tarvi alkaa. Laita loppuus, mitä laitat. Niin, tota... Sinä oot kohta koko ukko loppu saatana. Eikö laitetaan nyt niin kato. Huomenna ja perjantai huomenna. Niin... On huomenna perjantai. Pullopäivä. Mä hymyin huomenna herkes. Pullopiissa. Viruvalakia on nyt huomenna. Ei, vittu viruvalakia. Tää pitää olla 5 litraa vähintään. Ja nyt te pitää kato huuhtua kunnolla, kun se korona on tullut. Niin... Sulla on kohta korolla jossakin saatana.